Sana. Niko mä en oo koskaan pussannut. Suvi mä oon kerran pussannut. Siis niinku mä tarkoitan niinku suulle juttuja. No mut me ei... No ei. No niin, no niin. En tiedä. Niitä on joitakin kertoja. Niin, no, niin, no niin, no niin, no niin. No niin. No niin. Ei rillikään oo. En mä harrasta sellaisia irtosuhteita vaikka. Tuosta kumman syystä, minkä? Vittu. Nyt kun päästiin puheeksi, mä annan kaikille yhden maiskauksen. Ja rilli! Ihana idea! Joo. Kato tuo toinenkin vielä. No kukaan tunne, että yksi ihminen puuttuu. Vittu. No ei mulla mitään. Mä sanon vaan, että mulla ei mitään enää asiaa. Ei, jos vielä huomakaan kokkaan. Mitä sun on ongelma? Mikä ongelma? Suomea rakastan nytten tähän hetkeen.